Morjesta, tervetuloa Seiska Word-tehtävän pariin. Tässä tehtävässä piti luoda ylätunnisteet ja automaattinen sivunumerointi, aika helppo homma. Eli aluksi vaan lisää ylätunniste, valitsemasi tyyli täältä. Tämä oli tää tyhjä 3 saraketta. Kirjoitti oma nimi sinne, mä voin tästä avata sen vielä. Eli oma nimi tonne, päivämäärä sekä sivunumero, mutta ei kirjoita sitä sivun numeroa vielä, se laitetaan eri paikasta tosiaan. Sitten vaan klikkaa pois, niin se päivittyy molempiin sivuihin. Alatunnisteen kanssa sama juttu, lisäsin kuvan sinne vaan liittämällä ja painoin sen tonne pienemmäksi, se on siellä kivasti. Ja sivunumerointia sä et saa laittaa ylätunnisteeseen samaan, koska se pyyhkii myös sitten ylätunnisteen pois. Niin mitä sä haluat tehdä, sä menet sivunumerointi, nykyinen sijainti ja sieltä sitten vaikka toi suuri tai romaalinen normaali numero taisin itse käyttää. Ja sieltä saa sitten lisättyä sen tonne ylös. Sitten se myös päivittää sen automaattisesti.